kolmospaikan Kivenmäki vielä. Ruomat nosteensa soppaa menee kakkospaikalle. Välimäki on ykkösenä. Ja Helenius tässä vaiheessa sijalle 4. Pystyykö pitämään oman paikkansa? Kyllä pystyy. Ja nyt kakkospaikalta pyörähtää Palmi. Se oli siinä ainakin hetkiseksi. Pystyykö oikaisemaan sitten kalustonsa? Se onkin toinen juttu kokonaan. Välimäki on kärjessä. Näin kakkospaikalle nousee Kivenmäki. Kolmantena on Helenius. Nelospaikalla on Palmi. Pystyi paikkaamaan tuon pyörähdyksensä. Menetti toki muutaman sijaan. Mäkelä 5. Kuudentena tässä vaiheessa Raskas, takaa tulee Alavarvi. Alavarvi haastaa Raskaa, vai jääkö sitten tuohon Raskan kanssa taistelemaan vielä sijoitukseen? Mä näytän tuossa löytävän vikaan. Hammaslääkärin vika ei ole, kun reikää ei löydy. Puoli kierrosta. Matkaa vielä jäljellä. Äitsäläisten kannalta tilanne on hyvin mallikkaasti hoidettu tässä lähdössä. Kakkospaikka, se on se hyvä paikka, jatkopaikka samaten kärjessä. Järjestämä seuran kuljettaja Kivenmäki, eipä sulle kärjessä vaan kakkosena. Se riittääkin tässä vaiheessa, vaan Välimäki siellä oli piilossa. Ja olin jo unohtaa näin Välimäki ykkösenä. Ihan oikeutetusti hän jatkaa se meihin 186 Kivenmäki 3.11 Palmi.